Kotikemistien rakentamat pommit ovat hallitsemattoman vaarallisia. Vaikka Myyrmannin kotitekoinen pommi teki kohtalokasta tuhoa 5 vuotta sitten, se ei riittänyt säikäyttämään kotikemistejä pois vaarallisen harrastuksen parista. Viimeksi räjähti Jämsässä reilu kuukausi sitten. Pommin rakentelua vähätellään kutsumalla sitä pikkupoikien puuhasteluksi. Silti vaarassa on pahimmillaan paitsi pommin rakentaja itse, usein myös sivullisia. Selvitimme, mistä tässä kyseenalaisessa harrastuksessa on kysymys. Siitä on 5 vuotta, kun vantaalainen opiskelija Petri Kert räjäytti Myyrmannin ostoskeskuksessa pommin. 7 ihmistä kuoli ja 80 loukkaantui, osa erittäin vakavasti. Kuolleiden joukossa oli myös Kert itse. Tämä on pahin esimerkki, mitä kotikemistit voivat saada aikaan. Kuuluit samaan kotikemia-yhteisöön kuin Petri Kert, joka sitten räjäytti Myyrmannin. Mitä tälle yhteisölle tapahtui räjähdyksen jälkeen? Kyse aika pitkälti sen kyseisen tapauksen jälkeen, kyseisenä viikonloppuna, niin sulkeutui ja katosi sitten olemasta. No en mä tiedä, onko siellä nyt uhottu tai muuta, mutta totta kai se, niin se foorumi kulminoitu tähän niin räjähdeaineisiin ja pyrotekniikkaan. Että monet näistä nimimerkeistä tietysti saattaisi olla, että ne saisivat ihan niin hommasta kerralla tarpeekseen, kun näinkin vakavia asioita sitten tapahtuu. Runsas kuukausi sitten Seppolan yläasteella Jämsässä jysähti tällainen limsapulloon itse tehty pommi. Iltapäivän väsymys karisi silmistä hetkessä. Onneksi kenellekään ei käynyt kuinkaan ja asiaa on jopa vähätelty paikkakunnalla. Eli jos tässä olisi joku vammautunut, niin ei vähäteltäisi? No, kuten tiedämme, niin silloin puhutaan asioista eri tasolla ja silloin helpommin ymmärretään, mitkä vaarat näihin saattaa liittyä. Ja sitten on tietenkin niin, että mitä pienempi yhteisö ja mitä tiiviimpi yhteisö, niin vaikeammin on sitten puhua siitä vakavasta tosiseikasta, mikä näiden vaarallisten asioiden takana saattaa piillä. Mutta mitä jysäyksestä ajattelevat saman koulun 9-luokkalaiset? No ne on aika sillä vaarallisia, koska ne on hirveän epävakaita, että ei voi tietää, miten niissä saattaa käydä. No siitä on ollut paljon keskusteluja oppilaiden keskuudessa ja sitten ollaan saatu tiedotuslehtiä kotiin ja rehtori ja opettajat on kyllä puuttunut siihen. Minkähän takia pommien posauttelu mahtaa kiinnostaa nuoria, lähinnä nuoria miehiä tai nuoria poikia? No varmaan se, että se arvaamattomuus niissä ja kun ne ohjeet saa niin helposti netistä, niin se on aika helppo väsätä semmoinen pommi. No opetus on tietenkin se, että tämmöinen ilmiö on tässä taustalla. Me vanhemmat emme tiedä, mitä lapsemme puuhailevat. Lapset eivät tiedä, mitä puuhailevat. Tämmöiset räjähteet ovat hyvin ennustamattomia, vaikeita hallita ammatti-ihmisenkin. Ja se, mitä nuoremmasta henkilöstä on kysymys, niin sen vakavammasta ilmiöstä tavallaan kysymys. Ja nyt pitäisi ottaa opiksi ennen kuin sattuu mitään todella vakavaa. Turvatekniikan keskus Tukes sijaitsee Lönnruutin kadulla Helsingissä ja sieltä käsin koettaa suojella meitä suomalaisia, omaisuuttamme ja ympäristöä onnettomuusriskeiltä, joita liittyy vaarallisten aineiden valmistukseen, käsittelyyn ja varastointiin. Ei ole mahdollisuuksia, ei ole ehkä siinä mielessä katsottu tarvettakaan olevan rajoittaa näissä rautakaupoissa olevien kemikaalien saatavuutta. Jos ajatellaan räjähteiden valmistamista, niin raaka-aineet ovat ihan peruskemikaaleja. Pikkusen tarvitaan kemian tietämystä, mutta ei se ole mitenkään äärimmäisen vaikeaa teknologiaa hallita sitä. Toinen asia on sitten se, että miten vaarallista niiden kotikemistien tämmöiset työskentelyt ovat. Pyysimme omatekoisten pommien harrastajan nimimerkin Ice Tampereelle, ja hän todistaa, kuinka helposti tavallisista kaupoista ja apteekeista saa ostettua sinänsä ihan laillisia aineita, joista sekoittelemalla saadaan laittomia, voimakkaitakin räjähteitä. Mitä nämä prosentit näistä tarkoittaa? Prosenttia, eli siis mitä enemmän niin sen tiukemmalle koneelle se on. Netti ja kirjallisuus ovat pullollaan erilaisia pomminteko-ohjeita, joten me emme katso asiaksemme lisätä tätä tietämystä. Näytämme vain, kuinka helposti kaikki käy. Tämähän pitäisi periaatteessa päästä kyllästymään. Esimerkiksi ammoniumnitraatin myynti ja luovutus yksityishenkilölle on periaatteessa luvanvaraista. Kun on näitä tämmöisiä tiedossa näitä aineita, joita voi käyttää näihin
räjähdysaineiden valmistamiseen, niin meillä on apteekeissa, niin Apteekkariliitto on lähettänyt niistä tiedotteen jo siis vuosia sitten, että niiden myyntiä ylipäänsä pitää tarkkailla. Ja sitten ammoniumnitraattihan on siinä mielessä asia erikseen, että sen myynti yksityishenkilöillehän on kielletty. Et ei ole niinku mitään syytä, että sitä apteekista kellekään myytäisi. Moi. Noita 13. Muovikassi. 13. Joo. Jo silloin, kun mä tulin alalle joskus 80-luvun alussa, niin oppilaalle opetettiin, että pikkupojille ei saa myydä rikkiä, että ne tekee siitä pommeja. Että apteekkihenkilökunta on kyllä hirveän vastuullista tässä suhteessa. Mikä olisi Tukesin viesti nykyisille kotikemisteille? Kyllä se ensimmäinen viesti tietysti on se, että tämä on äärimmäisen vaarallista toimintaa. Jätetään ammattilaisille tämmöiset hommat. Näin juuri teemme. Otimme yhteyttä Puolustusvoimiin, jonka räjähdeekspertit valmistivat kotikemistien suosimista aineista erilaisia pommeja, jotka toimivat jotakuinkin ennakoidulla tavalla. Tosin virvoitusjuomapullojen erot tekivät räjähdyksen suunnan arvaamattomaksi. Kotikemisti Icein valmistaman koktailin räjäytysyrityksessä sen sijaan kävi näin. Näistä kotikemikaaleista valmistettuna, niin kyllä se nyt huomasi, että asiantuntevissa käsissä niin ne on todella voimakkaita kamoja, että se on vain todella se valmistusprosessi sitten hyvin vaativa, että niistä saadaan voimakkaita. Näiden aineiden ostaminen ja käyttäminen on ostajan ja käyttäjän vastuulla. Kyllä, hyvin pitkälti näin. Totta kai vanhempien vastuu, jos ajatellaan lapsia, niin on yhtä lailla kouluissa opettajien vastuu, kun puhutaan kemian opettajista, niin tämä on kaikki sitä valistusta, mitä oppilaalle pitää antaa, että miten vaarallista touhua tämä on.